Eli tuosta tuo lambda kertaa yksikkömatriisin vaihe, mitä siinä tapahtuu? Voin kertoa, että ei paljon mitään. Lambda kertaa, tietenkin tyypit samaan kokoinen yksikkömatriisi. Jos tämä on 2 kertaa 2, niin tämä on kokoinen yksikkömatriisi. Tämä on tämä tuttu kaveri sieltä käänteismatriisitouhuista. Lambdalla kerrotaan jokainen alakio tuonne sisälle, niin eipä siinä paljon mitään tapaa. Lambda kertaa ykkönen, no se on yllättäen lambda. Lambda kertaa nolla on nolla, lambda kertaa nolla on nolla, lambda kertaa ykkönen on lambda. Tässä käy tyypit aina näin, että sen kokoinen lähtömatriisi, kuin mitä teillä on, ja vain neliömatriisille voi määrittää, eikö se mainittiinko se jossakin? Neliömatriisi. Aina vain neliömatriisille voi tehdä näitä. No niin, nyt sitten seuraavaksi tuo a minus lambda i. Katsotaan, miten siinä käy. A minus, tuossa on tuo lambda i. On yhtä kuin 10-9 toi 10-9 nelonen miinus kakkonen miinus sitten tuo äskeinen sankari, mikä me muodostettiin tuohon ja tässä käy tyypit aina ihan samalla tavalla, että kun ei siinä yksikkömatriisissa, kun ei ole mitään muuta alakiota kuin ykkösiä tässä lävistäjällä, niin sitten tässä mitä vähennettä, niin siinä ei ole mitään muuta kuin lambdoja siinä lävistäjällä, niin käytännössä siis näistä lävistäjän alakiosta vaan voidaan merkata, että niistä vähennetään lambdat pois. Eihän sitä voi laskea sitä laskua, te voitte vaan merkitä, että kympistä vähennetään lambda, miinus kakosta vähennetään lambda. Se aina samalla tavalla, aina vaan lävistele. Et periaatteessa meikä ottaa, että mä en tee enää nykyään tälleen ollenkaan välivaiheessa, vaan mä aina suoraan otan se aan, mikä se onkaan, ja kirjoittelen suoraan tänne näin, että no miinus lambda, tuonne miinus lambda. Ja siinä aina käy vain näin. Te saatte kyllä oikeasta, kun tajuatte, mitä tässä tapahtuu, niin tuon sulkujen sisuksen saa aina tällä samalla formaatilla. Ja siitä, tästä pitäisi nyt laskea determinantti ja sen pitäisi olla nolla. Sieltä saadaan ominaisarvot, lambdat. Lambda on tässä nyt tulossaan se tulossa oleva ominaisarvo, kun me saadaan se ratkaistu. Tuon determinantti. Eli det tälle kaverille. No 2 kertaa 2 matriisille se on tosi helppo. Eli sehän meni aina niin se determinantin laskeminen, että vasemmalta kerrottiin oikealle alas plussana ja oikealta kerrottiin vasemmalle alas miinuksena. Eli tuo 10 miinus lambda kertaa miinus 2 miinus lambda sitten negatiivisena miinus, miinus 9 kertaa nelonen. Toiseen suuntaan. Aina sama ruljanssi. Ja tästä pitää tulla nolla. Kun siemennetään tätä, niin hoksataan hauska efekti kohta. Tai hauska ja hehe, matematiikan opettaja hauska. Tuskin te nyt hirveästi siellä siitä intoilette, mutta katsotaan. Tulee. Se näyttää tosi törkeältä tällä hetkellä, mutta 10 kertaa miinus 2, miinus 20, 10 kertaa miinus lambda, eli miinus 10 lambdaa. Miinus lambda kertaa miinus 2, eli plus 2 lambdaa. Ja sitten miinus lambda kertaa miinus lambda plus lambda toiseen. Ja tämä viimeinen plus 9 kertaa 4. Mitä se on? 9 kertaa 4, 36. Järkkäällä vähän termejä omaan järjestykseensä ja lambda
toiseen. Sitten miinus 8 lambdaa. Ja sitten miinus 20 plus 36 plus 16 taitaa tulla. Se on toisen asteen polynomi. Siinä on vaan hankalan näköinen nyt, että tuo lambda saattaa, jos tämä lambda tympii teitä täällä alun alakaenkin, niin sen saa korvata vaikka jollakin toisella aakkosella, vaikka x:llä tai t:llä tai o niin kuin Oskarilla, niin se ei haittaa mitään. No se o on ehkä huono idea, se on nollan kanssa menneen sekaisin. Sori Oskari. Ei vähän. Sen saa korvata. Tämä nyt on vaan tämmöinen, perinteisesti se on vaan tuo lambda tuolla pyörä, mutta se on niin kuin muuttuja x siellä. X toiseen, miinus 8, x plus 16, toisen asteen yhtälö. Ja tämä pitää olla nolla, eli tämä on, tämä on niin yleinen tavallaan, tämä tulee aina täältä, että tämä sanotaan karakteristiseksi polynomiksi. Tähän niin kuin kulminoituu aina se ominaisarvojen ratkaisu. Siitä tulee 2×2 matriisille aina toisen asteen yhtälö tämä ratkaista. 3×3, niitäkin on joskus yliopistolla pyöritellyt, 3×3 matriisille sitä sitten tulee kolmannen asteen yhtälö ja sitten se hupii vasta alakaakin. Että se pitää sitten sieltä pitää lambdat repiä irti, mutta emme tietenkään lukio. No sitten se vaatisi classpad manageria, mutta tästähän me selvitään ihan, tämä voisi olla AOSin tehtävä. Spade crunchi hommia AO1. P on miinus 8, osaattehan te tämä, C on 16, eli mua kiinnostaa vaan tällä hetkellä nuo tuon ratkaisut, niin toisen asteen yhtälö tuolta ja plusversiosta 4 ja miinusversiosta no voihan se, ei siis on se ihan oikein, joo, tulee samaa, tällä on vain yksi ratkaisu, eli tämä on semmoinen ylöspaikkeva parapeli, mikä käy vaan x-akselilla hipaisemassa nelosen kohdassa. Yhden nolla kohan. Onhan se mahdollista. Elikkä vain yksi nolla kohta. Eli ominaisarvo. Lambda on nelonen. On se uskottava. Tuohon mäpä. Otan tuon itselle muistiinpanoon, että kun teen teille, niin muistan liittää muistiinpanoihin tuon Speedcrunchista tuon kuvaa, että saatte sen sieltä katsottua, miten se meni. No sitten ollaan tehty käytännössä tästä meidän prosessista tuo eka osa, ollaan saatu ne ominaisarvot, lambdat, niin jokaiselle ominaisarvolle ominaisvektori sitten tästä yhtälöstä, tuolla on taas tyypit toi sama a minus lambda i, me on tehty, se on tuo tuolla. A minus lambda i kertaa ominaisvektori täytyy tulla nolla. Ja lambdan paikalle nyt tiedät, että sinne tulee nelonen. Eli tämä otetaan täältä, varsinkin kun nyt tehdään sähköisenä. Tämä otetaan täältä talteen. Ja kakkosvaihe nytten päälle. Toi kertaa ominaisvektori v. Täytyy tulla nolla. Samankokoinen nolla vektori tästä. Ja lambdana on tosiaan nyt 4, niin kuin tuosta yläpuolta nätisti näkee, niin muutetaan heti tuo tuossa neloset lambdan paikoille. Kymppi miinus nelonen, no se on, mä lasken suoraan, sori, kutonen, turha tässä. Miinus kakkonen, miinus nelonen, eli miinus kutonen tulee tuonne. Ja tämä vektori on tietenkin semmoinen vektori, että me voidaan kertoa tällä, kun vaakarivillä on kaksi alakiota, niin tässä täytyy olla vektori, jonka pystysarakkeessa on kaksi alakiota, vaaka, pystyt, jotta me voidaan se kertolasku hoitaa. Eli tähän tulee sitten vektori, joka on tämän kokoinen. Siinä vektorissa on kaksi tuntematonta, esimerkiksi vaikkapa x ja y, a ja b. Tämä on ominaisvektori, tätä me yritetään nyt selvittää, että mikä tämä v on. Korostan, että yritetään
ratkaista, ei yritetä vaan ratkaistaan, mutta kuvalla itseluottamuksella ratkaista, joku virhe tuolla oli. Ja nyt nuo kertolaskut. Eli taas reenataan matriisin kertolasku ja siinä tuloksena on vasemmalle puolelle tämän kokoinen matriisi. Vaaka pysty. Matriisin kertolasku aina vaaka pysty. Ykkösalakio kertaa ykkösalakio. 6 kertaa x. 6x. Miinus 9 kertaa y. Kakkosalakio kertaa kakkosalakio. Miinus 9 kertaa y. No mikähän tästä tyypit taas seuraa vaihteen vuoksi. 4x ja miinus 6y. Kyllä rivetona tästähän tulee taas yhtälöparin ratkaisu. Kääntelen sen saman tien yhtälöpariksi. Eli tuosta yläkerrasta pitää tulla 0 ja alakerrasta pitää tulla 0. Niin harmi, kun Samuli ei ole nyt täällä, nyt tehtäisiin just niin kuin hänen maun mukaan, että ei lähdetä millään ihmeen käänteismateriaalilla ratkoa tätä, vaan ihan old school vanhoilla perusjipoilla ratkotaan tuosta nopeasti toi yhtälö pari pois. Ei ole kyllä niin helposti sanottu kuin tehty. Tätä pitää varmaankin hankalat luvut, 6 ja 4. Pitääkö se kertoa toisella toista, 24, ei, 12. Taktikoja vähän vähemmällä. Kerrotaan ylempi kakosella ja alempi. Alempi kerrotaan miinus kolmosella, eikö niin? Saan 12 ja 12, miinus 12 tuo. Muistakaa kertoa kaikki alakiot siellä. 12 y:tä miinus 18, 12 x miinus 18 y:tä miinus 12 ja eiks tosta tuu, hei mitä tässä tapahtuu? Tästähän tulee nolla on yhtä kuin nolla rivi. Tavallaan matriisilki. Täällä on tyypit ääretön määrä ratkaisuja. Sen näkee saman tien. Tässä käy näin. Voihan pitää sen tähän katkeraan loppuun asti. Nyt lasken tuossa 12x miinus 12x 0 miinus 18y plus 18y 0 ja oikealla puolella 0 plus 0 on 0. Eli siis tuo unohtuu. Lasken plus laskun tuossa. Tämä kannattaisi aina merkata sinne kuitenkin, että sitten saatte itse valita, että lasketaanko plus- vai miinuslasku, niin olisi ihan kiva, jos. Eli nolla on yhtä kuin nolla. Ääretön määrä ratkaisuja. No nyt joudutaan sitten vähän saikkaamaan tässä, koska sillä on ääretön määrä ratkaisuja, niin ja siis periaatteessa se tarkoittaa sitä, että ne on identtiset rivit. Jos mä olisin tuo alemman kertonut puolella toista. 1,5 × 4 on 6, 1,5 × 6 on 9. Nämä on identtiset rivit. Siitä tämä nyt seuraa. Niin me voidaan ottaa vain jompikumpi rivi. Voidaan ottaa esimerkiksi tuo. Ja pakko ottaa 4x-6, vaikkapa 4x-6, jompikumpi rivi. Silleen väliä, kumman rivin te otatte. Ja väännet, että mitä x on y:n suhteen. Eli jätetään tuo 4x tolle puolelle. Tämä on myös tällä kurssilla. Toivottavasti teille on tarttunut tämä idea, että niillä, sitten kun niillä yhtälöryhmillä pareilla on ääretön määrä ratkaisuja, niin voidaan me kuitenkin se yksi muuttuja ratkaista sen toisen muuttujan suhteen ja antaahan se jotkut tämmöiset niin kuin yleiset ratkaisut. Anteeksi, jaetaan nelosilla tuossa puolittain jäi kirjoittamatta. Mikä
x on 6 jaettuna 4, 6 neljäsosaa, eli 3 kahdesosaa y. Eli nyt tämä vektori, minkä mä keksin tänne, niin x on jotakin. Taas joudutaan esittää, eli tämä ominaisvektori on siis minkä mä keksin tuonne kaavopuoli päälle, sori, v on yhtä kuin xy. Niin x on jotakin, niin y on 1,5 kertaa se. Eli joudutaan merkkaa tälle, että jos x on jotakin, esimerkiksi joku parametri t vaikkapa, niin y on 1,5 kertaa se. Eikä kun, sori, väärinpäin tullut. Eli jos y on jotakin, niin x on 1,5 kertaa se y. Eli jos y on joku parametri t, niin x on 1,5 kertaa se. Meidän sitten tulla näin perjantai-ratoukseni niin väärinpäin tulkinta tuossa. Missä t on jokin parametri. Esim. Jos mä valin, että tuo t olisi vaikka 10. Niin. 3 kahdesosaa kertaa 10, 1,5 kertaa 10, niin se on 15. 30 kahdesosaa, eli 30 jaettuna 2, eli 15. Tuo on 10 ja tuo on 32, eli 15. Joka vastaa ominaisarvoa. Mikä se oli se ominaisarvo, kun meidän se lambda? Siitä löytyi vain yksi ominaisarvo. Nelonen. Tämmöistä hommaa, eli ominaisarvo nelonen ja ominaisvektoreita on ääretön määrä, mutta ne noudattaa tätä tiettyä sääntöä koko ajan. X on 1,5 kertaa tuo y. Käytännössä se on samalla suoralla kaikki nämä vektorit sitten, tai vektoritten kärjet, sanotaanko näin, on samalla suora tuossa tapauksessa.